Onpas. Onpas hyvää lavanda aamu. Ei edes vettä saa tiellä. Niin, huomenta vuo. Onpas nyt hermoliikenne tiellä. Ei kun vaan huomenta. Huomenta kaikille tasapuolisesti. Tultiin tämmöseen. Tuli huilomman tähän. Tuli huilomman tähän. Minä menossa tuonne Joensuuhun päin menossa. Mikähän tuo tuolla on? Joku se siinä on. Mikähän koppi tuo lie? Se on sähkömoottori. Onko tuo ahjo vai mikä tuo? Tuo ahjo. No niin, on menossa eteenpäin tuonne. Katsotaan tuonne sisään. Tää on vanha rakennus varmasti. Kurkattaa sisään. Tässä joku asunut ennen. Se on uuni. Kun tää on sauna. Nuo majakoita. Joku muistaa varmasti. Nuo majakoita käytettiin ennen TV-hommia. Miehet käytti tuomassa. Siinä on batteri tuossa, akku tuossa allalla on ja se vilikutti. Tää on sauna. Joo, luvan kanssa on tiellä mie. Lupa pitää kysyä aina. Pyörällä on liikenteessä, niin kuin äsken nähtiin vuotteesta. Pyörällä on liikkeessä, tuota, luvan kanssa on mie tiellä nyt. Lupa pitää olla omistajilta. Joo, tässä on... Tääks eilen puheet tuoda, että me kuopan tähän Henniä mennessä. Joku eilen kysyi, että eilen ollaks puheet, että sulla on tuota siellä niitä. Tässä on tuota kärri. Tässä on itse tehty peräkärri alusta tähän. Väristen pidätellen tämä on entinen palokunnan pohjalle tehty, pohjalle kun runko tässä on. Itse tehty runko palokunnan säiliö. Mikähän tässä on? En mä purka mua. L63. On jämäkkä on runko tässä. Eli tässä on vesisäiliö. Epäilen. Tämä on ollut touhukas. Minkä kunta on tämä? Onko tämä Joutseno? Onko tämä Joutseno? Kun tuo jouspyssy on tuossa. Ja on jämäkät pyörät. Pari pyörät alla on vielä. On pari pyörätä siellä alla on. Ja renkaat on hyvät. Mennään eteenpäin. Tuossa on ollut pesää tuossa, kun on työntänyt tuo. No, tuota työntänyt. Onko tätä ollut viaksisen pesää? No niin, tämmönen on tässä. Niin tää on, tuota, nää on myötävänä tuota. Ei kun vuo, siinä on koukku takanakin vielä. Tikapuut. Tämä on tuota oikeesti, onko tää auki, katsotta. Onhan tämä auki. On tämä auki. Voi nyt se ovi vaan kiinni, tiukasti auki. Tää on vesisäiliö. Tehty alusta on. Onkohan tuo kokonaan tuo? Onkohan tuo pohja tehty kokonaan? Onhan se. Puomi ainakin on siellä ja
Ei ole ruostunut tämä. Onko tämä alumiini? Onkohan tuokki auki? Nyt tämä on vessailija. Ui, kun säikähän ihan. Tullaan melkein syllin tulin osat. Hyvetti pelon vaan ovet vielä. Tässä ei veto ei oo. Tässä on vaan... Miten edessä mennä nuo palakit? Niin tää on ruokku katkaistu poikki. Potkaistu on tuosta ja pantu sitten tää puomitaan. Kyllä on vahvasti tehty. Joo, on. Tietojahan ei mie en nyt lövä tähän. Jämäkkä on tuo runko tuossa kyllä. Joo. Siitä, kuka tarvittu. Siitä, kuka tarvittu, niin yhteistiedot löytyy. Yhteistiedot. Mennään tuo toinen kahtomaan. Mennään tänne. Mikäs tämä on? Konehallihan tämä on. Oi, täällä on mäntä, monta näitä. Tuo suorakylvökone, tuo ei vissi, ei. Tää ei kuulu kauppaan. Tämä. Tää ei kuulu kauppaan, tämä ei. Mutta suorakylvökone. Unia. Tässä on oudon merkki. No mikäs tiellä on, katsotta. No niin, tiellä on peräkärjen alustalle tehty. Tää on ruhti. Tää on Pyhäselä varmasti, BY. Pyhäselän vaunu on siinä. Tilillä on kaikki. Nyt loppu vein. Vein puutos loppu nyt. Tuossa on tuhti. Tää on tuohin pian laitettu tämä. Kato, tää on lähempi. Tyhjä se ainakin nyt on. Tässä on tämmönen. Onkohan tää palokunnan tääkki sitten? Siellä löytyy tyhjennys. Tyhjennysputki on siinä. Sitten kaikkuu tuo. Tikapuille pääsee tuonne ylös. Kuret huuttaa tuolla hirveästi. On julmia kauhunneet tänään. Tästä tuota. Tuo on johonkin käynyt tuo nurkkaan. Muistettiin, että onko tää revennyt sitten? Onko tuo rikki? Sitähän mä sanon mä miehen. Kyllä jos mikki voi antaa poikalla vettää kiinni. Niin. Mihinkäs tää on tehty? Tässäkin on teli. Teli on tämäkin tuota. Valot löytyy siitäkin. Tiellä pystyy ihan. On tämä on näppärä ollut. Näppärä ollut tämä seppä tekemään näitä ainakin. Nämä on vesisäiliöitä. Ei myrkkysäiliöitä. Siellä on meitseli jäänyt sinne. Ihan tää, onko tää alumiini? Kato tää alumiini on. Varmasti keppeitä on kulettu. No oikea oppi, että laitettu venttiili kiinni. Tää auki, että ei.
ei räjähä pakkasissa. Ja minä tuonne ylös lähde kiippeilemään. Siellä on näkyy miehistöluukku on päässyt sisällekin. Miksi se on näin paljon tarvinnut tämä isäntä näitä vettä? Miksi on näin paljon tarvinnut? Sitä en tiedä. Romussa ne varmaan mennään sitten, ei kukaan niitä osta joskus. On. Renkat on kaikki, se näkyy ehjät. Joo. Joo, ottakee yhteyttä vuo. Ottakee yhteyttä, kuka tarvitsee tämmöisiä, niin varmaan kaupasta sovittaa. Niin tämmösiä. Vesisäiliö tähän näin. Mie lähti tänne ylös kiivetä. Tuo ensyä sen porttasi. Me pitää sekään. Yhdelläkään. En jaksa olla. Me ottaan tänne ylös. Ja tuommoinenhan siellä löytyy. Ai ai. Hui, lenti melkein. Persilleen melkein. Joo, tämmöstä. Ottakke yhteyttä. Nämä on kaikki myötävänä kolme säiliä on tässä. Minä lähdet ajamaan. Paljon liikkuu kello. Minä katson. 9:50. Mites minun niin aikaisen liikenteessä on? 9:50. Tavallaan pitää olla nukkumassa tähän aikaan. Joo. Kielletty. Riistämetys kielletty. Pienriistämetys. Joo, tuossa on. Joo, siinä on. Siinä on ollut kieltolappu. Tuossa on jostain kuljetettu. Hei, tuosta säiliötä sitten. Mie en väitä puhelinnumeroita tähän mitään. Mie annan tietoja eteenpäin, kuka tarvitsee sen. Mennäänkö tuonne? Mennään tuonne. Talvi tulloo kohta. Ei tule vielä, mutta mä vielä, kun on lunta yhtä. Oi joo. Mitä tässä on? Aarteita. Aarteita on tiellä. Kulmavaihe on tuossa. Tuo on kulmavaihe, tämä. Tämmösi. Siinä on antiikkituoli. Antiikkituoli. Niin oli. Nyt lähdetään eteenpäin. Joo, ollut puhe, eilen vaan puhe tuossa oli isännän kanssa. Tuohon on ahjo varmasti. Katso se pyörittää, että ilmo antaa tuohon. Mitä tuo ahjo? Onko oikeassa vaan vieressä? Eli ahjo on semmoinen, että se työntää ilmoa tuota allalta. Onko se öljypoltinko siinä? Öljypoltin. Tuossa öljypolti alla. Työntää ilmaa tuohon. Tuolla kun rauta pehmennä. No niin, ei muuta. Tämmöstä. Nyt on lavanta uomu. Tämmöstä tänä aamu. Joo, meillähän nyt ilmaa eteenpäin. Kiitoksia. Tämmönen on keli, menekin aurinko paistaa. No niin, ei muuta. Moi moi.